se, että siellä on vanhoja kiinteistöjä, siellä on upeita luontoarvoa, olkoon vaikka Touhujoki, joka on jyväskyläläisiltä ollut oikeastaan meiltä kaikilta pois käytännössä saavuttamattomissa, koska sillä on oma historiallinen perusta, miksi se on jäänyt saavuttamattomaksi tai etäiseksi jyväskyläläisille. Luonto, peti, mitä se yhdistää niin Päijänettä, Jyväskylää kuin Tuomiojärveä, reitistöjä, ihmisten kulkuja, olla, mennä, nähdä. Ja sitten tavalla ne vanhat historialliset rakennukset, joissa on hienoja, upeita yksityiskohtia tai kokonaisuuksia, joita sieltä voi nähdä. Ja siksi toivon ja on tyytyväinen, toivon, että näitä ideoita tuodaan heti, ja siksi on tyytyväinen, että tässä tilaisuudessa myös on näin paljon väkeä. Kohtuullisen paljon on mukana sellaisessa tilaisuudessa, mitä kaupunkilaiset kutsuu ihmisiä koolle, ja täytyy myöntää, että hyvin harvoin on tällaista määrää ihmisiä koolla. Useimmin tahtoo olla, että sama 10 ja 20 ihmistä koolla on teema mikä tahansa, mutta tässä näen, että on aika paljon sellaisia teitä, joita en ole näissä tilaisuudessa ainakaan tavannut. Ja on tosi hienoa, että olet ottaneet tämän kaupungin kankaan todella innolla. Mutta edelleenkin